Istun jollakin suurella, muodottomalla. En tiedä mikä se on. Ja kuljen sillä. En tiedä minne. Vauhti on kova ja tunnen voimakkaan ilmavirran, joka suhisee korvissani tuulen nopeudella. Matkan kestäessä valkenee valkenemistaan ja minä herään vähitellen kuin unesta. Lopuksi olen aivan hereillä ja näen nyt jotain suurta ja loistavaa, joka äkkiä katoaa. Hugo Simbergin taide oli tasapainottelua kahden kaukana toisistaan olevan maailman välillä. Hyvän ja pahan, valoisan ja hämärän. Tienhaarassa kertoo taiteilijan valinnan vaikeudesta. Hyvän ja pahan kamppailusta. Maalaus oli Simbergin taiteen ratkaisun hetki. Tästä eteenpäin hän piirtää henkistä omakuvaansa piruparasta käsin. Ottaa itselleen pirunpoikasen hahmon. Simbergin piru haluaa tulla toimeen ihmisten kanssa. Olla mukana ja auttaa. Mutta pakostakin se herättää epäluuloisuutta. Sitä rasittaa vuosisatojen pahojen töiden maine. Valittu tie on vaikea. Pienet kaksoset ruokaa vailla, se joutuu kahlaamaan syksyn loskassa ruuan hakuun. Hammasta jomottaen ja syvästi huolissaan. Hugo Simberg oli itse kaksoslapsi. Lapsuutensa kaksosveljensä Paulin kanssa kilpaillut. Mutta niin kuin Simbergin lapsuudessa kaksosista pidettiin hyvä huoli, niin voi piruparkakin luottaa siihen, että apua kyllä tulee. Simbergin ihmisten ja piruparkojen välillä vallitsee pitkään ystävyys ja ymmärrys. Kaikkein kurjimmillaankin häntä poikki ja itkuisena kuvatus antautuu ihmisten hyvän tahtoisuuden varaan. Valitsemalla pirun hahmon omaksi kuvaksensa, Simbergi paljasti luonteensa pimeän puolen. Tekemällä pirusta ystävällisen, hän tuli käymään jatkuvaa taistelua tuota pimeyttä vastaan. Kuolema
kulki Hugo Simmerin mukana lapsesta lähtien. Varhaiset pääkallonkuvat ja luurankomiehet osoittavat uteliaisuutta ja mielen askartelua käsittämättömien asioiden parissa. Simmerin kuolema on yritteliäs ja ystävällinen. Hyvin paljon samanlainen kuin piruparka. Sekin tarkoittaa hyvää, mutta toisin kuin pirulla, on kuolemalla selvä tehtävä suoritettavanaan. Sen on pakko viedä ihmisiä kuoleman valtakuntaan, kyselemättä ja vastaanpanematta. Sallittu kuvassa noutaa talonpojan lapsen, talonpoika ymmärtää ja alistuu. Lapsen kuoleman täytyy tapahtua, koska niin oli määrätty. Kuoleman teko on sallittu. Kuoleman puutarhassa Simmerin kuolema näyttää hoivaavan ja huolehtivan puolensa. Kuoleman puutarha on paikka, minne sielut joutuvat ennen taivaaseen pääsyään. Puutarhan asukit ovat vielä eläviä. Niitä kuolema hellii, vaikka se tietääkin, ettei hoidokeilla enää ole paluuta. Kuolema tekee työtään useimmiten kiireettömästi. Valkoiset kukat käsissään se kuuntelee kunnioittaen talonpojan soittamaa lähtölaulua kuolevalle äidilleen. Samalla soi musiikki Hugon omalle äidille, jonka kuoleman taiteilija on juuri kokenut. Aina ei kuolema kuitenkaan tiedä, minne ihmisen kuljettaisi. Toivorikkaasti se vie talonpojan ensin taivaan portille valkoisten kukkien kukkiessa. Korttipakka kourassaan talonpoika valmistautuu paratiisin iloihin. Mutta maahan pudonnut pahaa ennustava pataessa jo kertoo, että itkevä talonpoika sittenkin joutuu helvetin portille punaisten kukkien ja kultaisten käärmeiden joukkoon.
Kuvien pelikorttimainen muotokin painottaa ihmisen elämän sattumanvaraisuutta. Mikä kortti kullekin pakasta noussee. Kuolemalla ei kuitenkaan aina ole aikaa kärsivälliseen sopivan kuolinhetken odottamiseen. Kuolema luistelee etsauksessa. Se kiireesti sieppaa avantoon hukkuneen lapsen pois hätääntyneiden vanhempien ulottuvilta. Päätyminen pirun ja kuoleman kuvaajaksi ei 1800-luvun lopun Suomessa ollut mikään itsestäänselvä valinta. Taideyhdistyksen piirustuskoulun opetusohjelma neuvoi kuvaamaan tarkkaan kaikki näkemänsä. Se opetti tutkimaan ihmisiä ja luontoa, kansanelämää ja historiaa. Kaikkea sellaista, mikä nuoresta Hugosta ei tuntunut kovinkaan tärkeältä. Hänestä, joka etsi taiteessaan jotain aivan muuta. Hylkäämällä opiskelutovereidensa ja opettajiensa taiteen maailman, Hugo Simberg tuomitsi itsensä taiteilijana elämänpituiseen yksinäisyyteen. Henkinen eristyneisyys saattoi tietysti olla voima, mutta samalla se vaati paljon. Harvalla riittää voimaa olla jatkuvasti eri mieltä kuin muut. Työskentelyni Ateneumissa ei suju niin kuin tahtoisin. Tuntuu kuin välillä olisi jäätä, joka ei kanna eikä murru. Mutta minä odotan suotuisaa säätä ja valmistan hyviä kulkuvälineitä. Ja kun minulla kerran on nämä molemmat, annan mennä. Siihen saakka ainoana ratkaisuna on ahkeruus ja kärsivällisyys. Minä rakastan taidetta, toivon paljon ja unelmoin yhtä paljon ja tahdon mennä eteenpäin. Suotuisan sään ja hyvät kulkuvälineet Hugo uskoi löytävänsä Ruovedeltä, missä Suomen taiteen suuri yksinäinen Akseli Gallen Kallela työskenteli. Gallen Kallelan omia teitään kulkeva taiteilijahahmo ja Ruoveden erämaan yksinäisyys kiehtoivat herkästi innostuvan Hugon mieltä. Sinne hän tahtoi oppiin. Gallen Kallelan opetus oli hyvin suurpiirteistä. Enimmäkseen Hugo oli yksin. Erämaatorpan yksinkertaisissa oloissa jäi maalausaikaa talvella valon puutteen vuoksi vähänlaisesti. Sitä enemmän jäi aikaa ajatteluun ja mielikuvien muistiin piirtelyyn. Paperille syntyi pieniä piirustuksia ja vesiväritöitä. Koko tuntui heti alusta alkaen sopivan Hugolle erinomaisesti. Hän oli vakuuttunut pientenkin töiden merkityksestä. Ennen taidetta löydettiin vain öljymaalauksista. Nyt kaikki on muuttunut. Taidetta löydetään aivan pienimmistäkin paperin palasista. Grafiikka oli Simberille suuri löytö. Se vastasi täysin tuota pikaisten kuvasommitelmien tekemisen tarvetta, joka eli hänessä voimakkaana. Nopea vaikutelman vangitseminen, välitön kokemus suoraan luonnosta. Sillä luonto oli Simberin kaiken tekemisen tasapainottava keskus. Mielikuva Hallan tuhoavasta, säälimättömästä hahmosta löytyy Ruoveden erämaamaisemasta. Luonnonvoimana Hallalla ei voinut olla käsin kosketeltavaa tai silmin havaittavaa hahmoa. Niinpä sen saattoi kuvitella minkälaiseksi tahansa, vaikka kuhilaan päälle koukistuneeksi kuultavakorvaiseksi kummajaiseksi.
Hallaa ympäröivä maisema on saanut mielikuvitukselliset, epätodelliset värit. Sen luonto on kova, kylmä ja jäisen kirkas. Samaa kylmää sinistä hohkavat vilusta pystyyn nousseet hiukset ja pitkin peltoa kukkivat elottomat hukat. Syksy luurankomiehen hahmossa on tappaja, läheistä sukua Hallalle. Suuret, punertavat, läpikuultavat korvat ovat samalla tavalla herkistyneet ympäröivän luonnon kuunteluun. Halla on vapaa. Syksy sen sijaan on maan vanki. Juurillaan se on sidottu siihen samaan maahan, jonka kuolemaa se kiirehtää. Kun talven ensimmäiset lumihiutaleet putoilevat, syksyn tehtävä on suoritettu. Tyynesti se ristii kätensä, käpertyy kasaan ja jää odottamaan omaa kuolemaansa. Niemenlautan sukutila Karjalassa tarjosi komeat puitteet moniin Hugon tarinoihin, sekä elävässä elämässä että taiteessa. Niemenlautalle kokoontui sukulaisia ympäri maata. Ison huvilan ympärille muodostui kokonainen pienempien huviloiden yhdyskunta. Rannalla loisti kirkkaan keltainen venelaituri. Vähän matkan päässä suurempi laivalaituri, jossa mahtui vaikka tanssimaan. Niemenlautan ympäristössä, sen omena, kirsikka ja luumupuita kasvavassa puutarhassa, puiston huvimajoissa ja Viipurinlahden rannoilla, Hugo Simberg vietti lähes kaikki kesänsä. Siihen maailmaan hän aina palasi, kun elämä muualla tuntui liian raskaalta. Kuoleman osallistuessa siltatansseihin Niemenlautan laivasillalla meri on rasvatyyni. Kuoleman mukanaoloon on ihmisen alistuminen. Kylän tytöt suostuvat nöyrinä kuoleman ilonpitoyritykseen. Miesten tiivis ryhmä etsii tukea toisistaan. Vain kuolemalla on hauskaa.
Simberg salli piruparan ja kuoleman kohdata harvoin. Ainoastaan kaksi kertaa ne esiintyvät samassa kuvassa. Leikkitovereissa piruparka asettuu kuoleman ja pienen lapsen väliin, viivyttää jutustelullaan kuoleman työtä. Pikkupiru on lapsen puolella. Häntäkin muodostaa saman kuvion lapsen riepottaman kuolleen rotan kanssa. Kuolema seuraa varjona perässä, tasatahdissa. Toisen kerran piru ja kuolema kohtaavat matkatovereissa. Simberin rakastama meri ja punapurjeinen vene odottavat matkustajansa. Edessä saattaa olla lähtö viimeiselle matkalle. Vene antaa mahdollisuuden muutokseen, siirtymiseen pois. Vene on myös vapauden unelma. Pikkuveli Guidon ex librikseen Hugo piirsi pienen pojan läksykirjojen ääressä. Ikkunasta näkyy meren selkä ja purjevene avonaisin purjein. Oman veneensä purjeeseen Simberg maalasi surkean kynityn linnun kuvan. Vene ei sentään päässyt lentoon, vaikka sillä pakoon pääsikin. Simbergin luonnossa tuulee usein. Tuuli puhaltaa, akvarelli, on täynnä tuota mystistä ihmisen ja luonnon ykseyttä, joka elää kaikissa Simbergin luontokuvissa. Tuuli kiitää puhurina laineilla. Pilvet ja puut toistavat samaa liikettä. Ja laineista nousee lentoon tuulen henki. Etsii ilmaa siipiensä alle. Suotuisa tuuli kuljettaa venettä vinhaa vauhtia. Purjeen virkaa hoitaa pystyyn nostettu lehtevä puu. Matkustajat hakevat turvaa toisistaan. Pelko metsässä syntyy tuulen kautta. Liehuvista hiuksista ja taipuvista oksista. Noita-akan vaatteen lepatuksesta. Sadun valkopukuinen tyttö, metsän peto ja sen poikanen ovat saapuneet lammen rantaan. Lammesta nousee pieni sammakko, joka räpylät pystyssä ihmettelee seuruetta. Eläimet tuijottavat toisiinsa. Tyttö eristäytyy itseensä suljetuin silmin. Metsän puut eivät anna vihjettä mihinkään suuntaan. Ne ovat yhtä koristeellinen lisä maalauksessa kuin työn reunuksen ornamenttikuvio. Mutta jo seuraavassa satukuvassa puut ottavat kiinnostuneena osaa tapahtumaan. Uteliaina ne nojautuvat kohti, oksan kannat silminä, yhtä avoimina kuin tytön auki revähtänyt katse. Sulava lumi leviää maahan. Puoliksi sulaneiden lumiukkojen viimeiset hetket ovat käsillä. Satukuvat ovat täynnä metsän mystiikkaa, aavistuksia ja vihjeitä, salaperäisiä viittauksia. Tonttukuningas nukkuu on selittämätön toisella tavalla. Ha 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 ha
Tonttukuninkaan uni on jatkunut pitkään. Hämähäkki on ennättänyt kutoa verkkonsa kaikessa rauhassa. Kansa nukkuu kuninkaansa mukana. Mutta entä jos tonttukuningas onkin kuollut? Kuollut rotta pään alusenaan. Tonttukansa ei ehkä sekään herää enää koskaan. Kepeillä pystyyn tuettujen tonttujen uni on yhtä ikuista kuin kuninkaansa. Verkkoansa kutova ristilukki saattaa olla kuoleman ennen. Ruoveden yksinäiset maisemat herättivät Simberissä välistä vaaran tunteen. Näky on epäilyksien ja rauhattomuuden kausina syntynyt kuva uhkasta ja vaarasta. Pimeän huoneen ikkunalaudalla istuu kuusi pöllöä. Reunimmainen on selin, muut kääntyvät vähä vähältä tuijottamaan kohti. Ikkunasta näkyy mustina varjoina kaksi lasta, jotka kompastellen juoksevat alas mäenrinnettä kuin pakoon. Sakea huuru nousee liikkumattomista pöllöistä. Huurusta erottuvat juoksevien poikien hahmot. Kaiken yllä lepää Simberin hämärän hetki, kuun kaukainen valo. Pelko ja ahdistus ei liittynyt vain ruoveteläisiin maisemiin. Simberi itse puhui pirullisista kriiseistään, sielunsa huonokuntoisuudesta. Tuskissaan kiemurteleva alaston ihminen ihmispäisen hirvien puristuksessa. Pitkähiuksinen nainen kulkemassa alistuneesti pois. Autio erämaa täynnä pieniä teräväkulmaisia pyramideja. Kaiken yllä on lamaannuttava, pysähtynyt masentuneisuus. Kuva syntyi Lontoossa, kaupungissa, jonne Simberi oli lähtenyt laajentamaan opintojaan. Mutta muutama viikko Lontoossa riitti. Painajaisen kaltaisista tunnelmista oli päästävä pois, vaikka Pariisiin. Siellä hän taas seurusteli vanhan tuttavansa kuoleman kanssa. Kuolema pyytää kuvaa viikatteeseen etsauksessa. Kuolema on arasti lähestynyt kuvantekijää. Ei kuljettaakseen tätä omaan valtakuntaansa, vaan pyytääkseen ihmisen kuvaa viikatteensa koristukseksi. Myös Italiassa Simberin kahtia jakautunut mieli vaati osansa. Ensimmäisten Italiasta kotiin lähetettyjen töiden joukossa oli piiritanssi. Henkisenä omakuvana piiritanssi kertoi paljon. Toisaalta Simberi oli iloinen ja seurallinen, riehakaskin pikkupirujen tapaan, mutta samalla kertaa yksinäinen ja vetäytyvä, alakuloisuuteen taipuva ja epävarma. Joskus näiden äärien yhteensovittaminen oli raskasta. Vilkkaan ja ulospäin suuntautuneen seuramiehen toinen puoli, hiljainen ja vetäytynyt mietiskelijä, etsi ikuisesti paikkaansa ja tekemisensä tarkoitusta. Unelmanaan maalata kaikki se, mikä saa ihmisen itkemään syvällä sisimmässään. Hugo Simberin kaltaiselle näkijälle arkipäivä tuntui riittämättömältä. Hän tahtoi rakentaa maailman uudelleen, omaksi suureksi näyttämökseen. Sheikkinä meren rannalla, itämaisena mietiskelijänä sartokoira vartijanaan, neekerinä huvilan verannalla. Elämä sai ainakin hetkeksi
juuri ne käänteet, jotka sille itse tahtoi antaa. Äkki arvaamatta ja syitä selittelemättä, Hugo lähti mielikuvituksellisimmalle kaikista matkoistaan. Kaukasia oli paikka, jolla ei ollut mitään tekemistä sen paremmin taiteen kuin taideopiskelunkaan kanssa. Juuri ennen matkaa syntynyt joutsenlauluetsaus kertoo matkan syistä. Väsynyt musikantti on heittäytynyt kedolle. Pääkäsiin haudattuna hän on kääntänyt selkänsä pienelle piruorkesterille, joka yrittelee musikantin viihdyttämistä. Triangelin, vetopasuunan ja mandoliinin muodostamalla orkesterikokoonpanolla ei kuitenkaan yhteistä säveltä löydy. Simberin mielen molemmat alueet ovat kärsineet tappion. Kaukasian matka oli pakomatka. Hugo lähti etsimään sitä satujen tuntematonta maata, mitä oli koko ikänsä taiteessaan tavoitellut. Kaukasusvuoren rinteet ja jyrkänteet, vapaat paimentolaiset ja yksinäinen linnoitus vuoren kupeella uhmaamassa aikaa ja yksinäisyyttä, tätä kaikkea Hugo tallensi kamerallaan. Muunlainen kuvan tekeminen tuntui vaikealta. Kaukasian matka teki kuitenkin hyvää. Päätäni huimaa, aivan kuin seisoisin korkealla huipulla, josta katselen alas jotain ikävää, kurjaa jossakin syvällä sisällä. Ja edessäni näyttää kaikki iloisalta ja ilmavalta, raikkaalta ja ihanalta. Sielussani soi iloinen musiikki ja vihellys, ja minä tahtoisin olla hyvä kaikille ihmisille maan päällä, ja ennen kaikkea kotiväelleni. Simberin luonteen rauhallinen ja valoisa puoli oli aina pitänyt muotokuvan maalaamisesta, mutta mieluiten vain vanhusten ja lasten, elämän alun ja elämän lopun. Omasta perheestään hän uudelleen ja uudelleen kuvasi isäänsä ja Aleksandra-tätiään. Aleksandra-tädin kuva on kunnianosoitus tädin opettajan työlle. Häneltä Hugo oppi lukemisen ja kirjoittamisen ensimmäiset alkeet. Akselin kuva on sekin lastattu merkeillä, umpimielisen pojan omilla aikaansaannoksilla. Hugo Simberin sielun ja mielen omakuvista haavoittunut enkeli on arvoituksellisin.
Yksinäinen nuori poika eläintarhan rannalla. Nuoren tytön muotokuvia. Kaikesta tästä aineistosta alkoi hiljalleen piirtyä sommitelma, johon taiteilija keskittyi pitkän, koko talvikauden kestäneen raskaan sairauden aikana. Haavoittunut enkeli oli hyvin henkilökohtainen kuva. Sitä ei käynyt selittäminen. Korostaakseen kuvan tunnustuksen omaista sävyä, Simberg asettaessaan työn ensimmäistä kertaa muiden nähtäväksi antoi sille nimeksi vain viivan, työ vailla nimeä. Kukin nähköön siinä, mitä halusi. Enkelityttö on ollut onnettomuudessa, mutta pelastunut siitä vain vähäisin vaurioin. Ja kaksi poikaa on kantamassa sitä pois. Saattaa olla, että pojat ovat haavoittaneet enkeliä. Tai ehkä he ovat pelastaneet sen. Enkelin malli oli taiteilijalle ongelma. Tässä tehtävässä joutuivat istumaan niin sisarusten sopivan ikäiset pikkutytöt kuin vieraidenkin lapset. Enkelin jalat kuuluvat Simmerin perhelääkärin tytölle. Kasvot tämän 5-vuotiaalle siskolle. Vartalo on sisaren tyttären, kädet taas veljen tytön. Maalaaminen oli kuin palapelin tekemistä. Paljon pieniä osia, jotka sitten sovitettiin yhteen. Pian enkelin valmistumisen jälkeen Hugo Simbergille annettiin tehtäväksi osallistua yhdessä Magnus Enkelin kanssa Tampereelle rakennettavan tuomiokirkon koristelutyöhön. Enkel otti tehdäkseen alttarimaalauksen. Simbergille jäi kaikki muu. Tehtävä oli ainutlaatuinen. Lars Sonckin kivikirkko tarjosi juuri oikeat puitteet Hugo Simbergin mielikuvitusmaailmalle. Mutta tuskin oli Simberg työnsä aloittanut, kun Tampereella jo liikkui levottomia huhuja. Kirkossa kerrottiin tapahtuvan outoja. Seinille ilmestyi alastomia ihmisiä, kattoon suu auki ammottava käärme. Kaikki asioita, jotka eivät mitenkään liittyneet totuttuun kristilliseen kuvakieleen. Taiteilija ei voinut olla kiusaantumatta kaupunkilaisten suunnattomasta uteliaisuudesta. Hän ei myöskään voinut käsittää yleisen vaatimusta saada vaikuttaa kirkon koristeluun vain siksi, että työ kustannettiin yleisillä verovaroilla. Sehän tekisi jokaisesta veronmaksajasta itse oikeutetun asiantuntijan taiteen alalla. Simberg tiesi hyvin tehtävänsä merkityksen. Oli koristeltava kirkko, jonka vertaista ei ollut koko tämän maan uudessa taiteessa. Koko aikani kuluu nyt niiden suurten töiden valmisteluissa, jotka minun pitäisi saada käyntiin talven kuluessa. Muutamien päivien kuluttua saan aloittaa työni kirkossa, ja minä odotan sitä hetkeä eräänlaisella juhlallisella kunnioituksella. Ensimmäiseksi maalaan käärmeen kattoon. Olen niin ankarassa touhussa, että tuskin tiedän olevani olemassa. Kirkkoa kiertävän lehterin kaiteeseen taiteilija sijoitti nuo tamperelaisia kauhistuttaneet alastomansa. 12 nuorta poikaa kantamassa elämän köynnöstä. Simberg teetti työtä varten puusta telineen, jolla mallit saivat kantaa oljilla täytetystä kankaasta ommeltua köynnöstä. Tamperelaispojat mallina syntyi Simbergin ateljeessa lukuisia tutkielmia freskoa varten. Vesiväritöitä, piirustuksia, öljymaalauksia, grafiikkaa, pienoisveistoksiakin sekä suuri joukko valokuvia.
Jokainen elämänköynnöksen kantaja suhtautuu taakkaansa oman luonteensa mukaisesti. Jollekin elämä on helppoa ja taakka kevyt. Joku on repinyt käteensä verille taakkansa kanssa. Mutta suomalainen kirkkokansa ei ollut tottunut kohtaamaan kirkkonsa seinällä alastomia poikia. Ei edes näin vertauskuvallisesti esitettyinä. Pojille vaadittiin välittömästi vaatteita päälle. Ja katon käärme haluttiin kokonaan pois. Simberg kokosi kirkkoon kaikki ne aiheet, joilla oli hänelle itselleen erityistä merkitystä. Niinpä hän sijoitti sinne sekä kuoleman puutarhan että haavoittuneen enkelin, tamperelaisten vastustuksesta huolimatta. Heitä ei lepyttänyt edes se, että haavoittuneen enkelin maisemaa oli tamperelaistettu kaupungin tehtaan piipuilla. Kun kirkko sitten 2 vuoden työn tuloksena vihittiin, olivat alastomat pojat edelleen alastomia ja käärme katossa. Simberin luoman maailman annettiin sittenkin säilyä koskemattomana. Elämä kulki myötätuulessa. Tampereen tuomiokirkko oli väsyttänyt Hugo Simberin täydellisesti. Hän oli pannut kirkon koristeluun kaiken sen, mitä piti taiteessaan tärkeänä. Nyt hän oli tyhjä. Kirkko vihittiin helluntaina vuonna 1907. Hugo Simberg oli 33-vuotias. Samana vuonna syntyi teos Piru on kuollut. Avoin kuva taiteilijan suuresta uupumuksesta. Kukkia pään alla. Viirit liehuen piruparka makaa paareillaan. Sen kuolema herättää surua sekä pirutovereissa että ihmislapsissa, jotka pitkänä saattueena saapuvat kunnioittamaan lähtiää. Vainaja itse näyttää onnelliselta päästessään pois. Auttavainen ihmisten ystävä oli kuollut. Mutta elämään jäi pahantahtoinen piru, joka tahallaan keinuu kiikussa niin, että ihmislapsi huutaa kauhusta. Kaikki oli nyt aloitettava aivan alusta. Simberg asetti Amerikan matkalleen vain yhden päämäärän. Maalata Niagaran putous jouluna, keskitalven pimeimpänä ja kuolleimpana aikana. Putouksen vapaana pauhaava vesi ei kyennyt antamaan uutta voimaa väsyneelle taiteilijalle.
Hugo Simberg, tuo itsestään arka ja omissa etäisissä kuvitelmissaan kulkenut mies, oli koko elämänsä asettanut itsensä yleisön käytettäväksi. Painajaisen tuska, haavoittuneen enkelin arvoituksellisuus ja näyn ahdistus olivat syntyneet omista kokemuksista, oman elämän jatkuvista heilahteluista valon ja varjon välillä. Vertauskuvallisten omakuvien aika oli nyt ohi. Enää hänen elämänsä ei olisi avoinna kaikille sisintä myöten. Simberin viimeinen pakopaikka oli eristäytyminen perheen pariin. Nuori vaimo, pieni poika ja tytär, kuvat perheestä täyttivät sen aukon, jonka mielikuvitusaiheet olivat jättäneet jälkeensä. Elämän hämärä puoli oli kuljettu loppuun. Muotokuvat olivat valoisan maailman vaihtoehto jatkaa taiteessa eteenpäin. Iltaa kohti maalaus on muotokuva taiteilijan isästä ja pienestä pojasta. Samalla se on kuva vanhuudesta ja lapsuudesta, elämän alkamisesta ja sen lopusta. Perheen muotokuvien rinnalla säilyivät maisemat, läpi elämän toistunut palaaminen luontoon. Rakkaus laajoihin rantoihin, järvenselkiin, kuun nousuihin, tuuleen ja veneeseen oli muuttumaton. Mutta enää ei aalloista kasva hirviöitä tai henkiä. Tuuli ei herätä uhkaa eikä pelkoa. Luonnossa on kaikki tasapainossa. Thank you.